Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Päätimme kysyä ennen kisoja roomalaisilta, kuka on tämän vuoden mestari. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Kuka voittaa tänä vuonna mestaruuden? En mä vaan tiedä, me koko peleistä ja hatin tattiika. Ei mitään aavistusta, kuka olisi mahdollinen mestari. Ei. Suomi! Toivottavasti. Suomi, tietysti. Onko hajua muista mitaleista? Jaa, niin kuin Suomella vai ylipäätään? Ylipäätään muut mitalit. Jos Suomi voittaa kultaa, niin entä hopea ja pronssi? Ruotsi hoppia ja tsekki pronssi. No mitä mieltä olet, onko Teemu Selänen se vaikuttava tekijä, jos hän mahdollisesti tulee joukkueeseen? No kyllä, varmaan tuommoisen hengenluojan. Niin, ettei muuten. Niin, no et kyllä mä joku sellainen positiivinen vaikutus on. Varmasti joo. Ruotsi. Ruotsi? Joo. No entäs Suomen sijoitus sitten? Jaa, joku neljäs. Neljäs? Niin mä luulisin. Niin. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Kuka veikkaat mestariksi? En osaa sanoa. ei ole mielipidettä vielä. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Mikä joukko voittaa mestaruuden? Suomi, tietenkin. No, muut sijoitukset, onko mitään ajoa? toisena Norja ja kolmantena Sveitsi. Kiitoksia. Suomi, tietysti. Muut mitalit menevät? Varmaan Amerikka ja Kanada. No mitä veikkaat, Teemu Selänteen kohtalo on nyt vielä tietysti auki tässä vaiheessa, kun tätä ohjelmaa tehdään, mutta jos hän tulee, niin onko se Teemu sitten se ratkaiseva henkilö? No ei se kyllä varmaan ratkaiseva henkilö, mutta paljon tekee maaleja ja paljon pisteitä. No mitä veikkaat, onko se maalivahtipeli vai puolustus vai hyökkäys sitten, mikä ratkaisee mestaruuden Suomelle? Joukkuepeli. Koko joukkue? Koko joukkue. Kuka voittaa mestaruuden? Suomi voittaa, totta kai. No entäs muut mitalit? Niistä en osaa sanoa. Ei mitään vielä mielipidettä. Ei oo. Tiukat kisat tulee. Totta kai. Ei oo hajuakaan. Ei mitään hajua. Ei mitään hajua. No monesko Suomi on? Kai siitä en hajua. Osaa sanoa. Hei, tuu mä kysyn sulta. Tutu. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Kuka voittaa mestaruuden? Ei harmainta aavistustakaan. No kuinka Suomi sitten on? Siellä jossain, en minä tiedä, eikä pahemmin kiinnostakaan. Siellä, en tiedä. Suomi. Ja muut mitalit menevät? Tsekki ja Kanada. Entä jos Teemu tulee joukkueessa, no onko se sitten se vaikuttava tekijä, millä mahdollisesti mestaruus irtoaa Suomeen? Totta kai. Hyvä vahvistus. Ehdottomasti joo. Joo. Entäs maalivahtipeli tänä vuonna? Kiprus of Sulander. Joo, Kiprus on hyvä. Se on nuorempi ja sitten niin siitä tulee hyvä. Se on nyt jo hyvä. Niin on joo. Joo. Ei mitään, kiitoksia. Hyvää päivää. Että joo, kiitos. Otetaan vähän pilvimpettä. En tiedä. No monesko Suomi on? Varmaan neljäs. Neljäs. Kiitoksia. Asiakas joo. Ei kiitos vai. Mä olisin kysynyt vaan jäkiskisoista vähän. Että mistä? Jääkiekkokilpailusta. Ai joo. Tää ihan vaan mestari ja muuta. Hei, morjes. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Kuka voittaa mestaruuden? Suomi. No entäs muut mitalit? Kanada tulee toiseksi ja Ruotsi kolmanneksi. No entäs Suomen pistepörssi ykkönen näissä kisoissa? Olisikohan Selänne. Selänne, jos tulee. Jos tulee. Niin, nyt se on vielä auki. No entäs maalivahtipeli? Mitä veikkaat? Miten se tulee toimimaan tulevissa kisoissa? Riippuu vähän ketä on maalissa. Siellä on Sulanderi ja Kiprusovi ja Toskala. No, suht koht hyvin. Toivotan niin. Hei. Jaa, en mä edes tiedä niitä joukkueita. No Suomi on yksi. Monesko Suomi sitten on? Suomi on kolmen parhaan joukossa. Joo, toivottavasti. Kiitoksia. Hyvää päivänjatkoa. Kiitos samoin. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Kuka on mahdollinen mestari? Suomi. Suomi. No entäs, mitä veikkaat muiden mitaleen kohtaloksi? No siinä on varmaan Ruotsi ja Saksa. No mikä on Suomen vahvuus tulevissa kisoissa? Me tehdään maaleja. Ne ratkaisee ne ottelut. Niin. Entä onko se puolustus, hyökkäys, maalivahtipeli? No, maalivahtipeli on aina tärkeä, mutta
kyllä hyökätä sinne maalit tehdä. Niin, se on aivan totta. En mä tiedä. Et sä seuraa yhtä jääkiekkoa? En mä tiedä. No, kun monesko Suomi on, kai sä nyt sen osaat sanoa? Toinen. Toinen? Et kai sanoa, että Ruotsin menee kulta? Joo. Tai ei. Kyllä Suomi voittaa. Toivottavasti joo. Kiitos paljon. Hyvää päivänjatkoa. Kiitti. Suomi. No entäs muut mitalit? Ruotsi-Venäjä. Ruotsi-Venäjä. Joo. Kiitoksia. Toivotaan näin. Jääkeikko maailmanmestaruuskilpailut lähestyvät. Kuka voittaa mestaruuden? Kauheita. Mitä joukkueet niitä on? Niitä on Suomi, Venäjä, no. Tsekki, Ruotsi. Veikkaan Kanada. Kanada? Joo. Aha, no monesko Suomi sitten? Luultavasti toinen. Mm-hmm. En ole kyllä seurannut yhtään, mutta taisi nyt toinen. On se ainakin ennen pärjännyt. Niin, aivan. Kuka niin. Voittaa mestaruuden? Ruotsi tietysti. No, monesko Suomi on? Kolmas. Kolmas? Niin. Kanada. Kanada. No monesko Suomi on? Kolmas. Kolmas. Kiitoksia. Ole hyvä. Pois edestä. Hei. Yksi kysymys. Yksinkertainen kysymys. Yksi kysymys. No. Jääkiekkoilun maailmanmestaruuskisat ovat ovella. Kuka voittaa mestaruuden? Suomi varmasti. No entäs muitten mitalitten kohtalo sitten? Suomi, Ruotsi, Tsekki. Tsekki on kolmas. Kyllä. Tämä on helppo. Mitä mieltä olivat Suomen kohtalosta raumalaiset jääkiekkoasiantuntijat? Kiitoksia ja hyvä illan.